Näitä asioita sun kannattaa ottaa huomioon, kun perustat kaverin kanssa yritystä. Tässä meillä on Huska ja se tulee vastaamaan meidän kysymyksiin. Onko se ready? Kyllä. Me ollaan eka kertaa tänään Jaman kanssa samaan aikaan videolla ja vastaillaan toistemme kysymyksiin. Let's get it. No niin Huska, kerropas niitä positiivisia puolia, kun perustat kaverin kanssa yritystä. No ihan ensimmäisenä on luottamus ja tuntemus. Joo. Eli se, että me ollaan tunnettu entuudestaan, niin se vahvistaa meidän yhteistyötä ja meillä on luottamus toisiimme valmiiksi. Toisena on hauskuus. Kaverin kanssa työskentely on paljon rennompaa ja hauskempaa. Joo. Kolmantena on yhtenäinen visio. Joo. Se, että me ollaan tunnettu entuudestaan ja sitten meillä on samanlainen visio ja me voidaan tehdä yhteistyötä tai me voidaan tehdä yritys yhdessä. Ja se on oikeasti jotain niin kuin tosi harvinaista ja rarea. No Jama, kerro mulle nyt ne negatiiviset puolet tässä asiassa. No, eka on yrittäjyys ja ystävyys. Näiden kahden erottaminen voi olla vähän hankalaa. Toisena on roolijako. Epäselvät roolit voivat johtaa epämielisyyksiin. Joo. Ja kolmantena on etäisyys. Kun asuttu nyt toisessa kaupungissa, niin joudutaan pitää joka kertaa etäpalveria. Joo. Niin se on mielestäni yksi haastavaa. Kyllä. Yrityksen perustaminen kaverin kanssa voi olla palkitsevaa, mutta se vaatii selkeää kommunikointia ja kunnioitusta molempia rajoja kohtaan. Just business, no personal.